Frisbeegolf vuosi 2022 oli tapahtumarikas. Maailma avautui jälleen, kiekot lensi erilaisissa tapahtumissa pitkin maailmaa. Uusia yrityksiä avautui frisbeegolfin pari useita. Frisbeegolfista jälleen myyjiin, tapahtumatuottajien ja mediatoimijoihin. Ja kotimaan parhaat lähtivät Amerikkaan haastamaan maailman huippuja tänä vuonna ekaa kertaa pitkästä aikaa. Ja saatiinhan siellä menestystä Henna ja Niklaksenkin voimi. Tämä Friba-hengessä järjestetyn kaalan tarkoituksena on palkita heitä, ketkä sen viime vuodelta sitten ansaitsee. Me ollaan ykkösringin Timo Pölkki ja Toni Syrjänen ja tämä on Friba-kaala. Tervetuloa mukaan. Lyhyttä taustaa tähän frisbeegolfin Suomen parhaat gaalaan. Eli kysely vastasi pari viikon aikana vajaa 700 yksittäistä käyttäjät siihen aktivoitiin, niin sähköpostivarmennus, jotta ei sitten kukaan huijaroi mitään. Kysely järjestettiin yhteistyössä Disc Golf Finland Discord-ryhmän kanssa sekä sitten ykkösringin podcastin. Kyselyn ja kysymykset teki Disc Golf Finlandin ylläpitäjä Tero Sivil. Kysely on epävirallinen, mutta kuvastaa hyvin tätä heittäjien ja harrastajien valintaa. Eli vielä mennään epävirallisella statuksella, mutta katsotaan, mistä sitten vuodessa tapahtuu. Että ollaanko me ensi vuonna sitten virallinenkin. Katsotaan sitä myöhemmin. Ja huomiota vaan, että ei ole mitään molivalintahommia ollut, että kaikki mennään siinä järjestyksessä, miten sitten valitaan vaan yhtä kerrallaan ja sitten katsotaan myöhemmin. Lähdetään gaalan pariin ja nottikaa gaalasta. Ja ensimmäisenä palkintokategoriana meillä on paras kiinteä frisbeegolf-rata. Ja mennään tää niin, että aina meillä on jokaista kategoriasta kolme parasta mukana. Kolme eniten ääniä saanutta. Joten ekana lähdetään Puijoon. Puijo frisbeegolf-rata on perustettu 2016. Se on ollut koti useamman kerran Prodigy Pro Tourin osakilpailulle. Ja seks miksi se on tykätty, niin se on visuaalisesti erittäin kaunis. Haastaa monenlaisia pelaajia ehkä väylän pituudella, mutta sitten niillä muodoillaan ja se on erittäin hyvin ylläpidetty. Ja seuraavana meillä on ehdolla Tampereen Disc Golf Centeri, tunnetummin centeri ja perustettu vuonna 2018. Ja on ollut ratana erittäin haastava tässä vuosien varrella ja on pidetty SM-kisat ja Prodigy Disc Pro Touria useamman vuoden tässä viime vuosina. Ja vielä viimeisenä Kippis, Heinola Disc Golf Park World. Heinola on 2004 perustettu Kippis, tunnetaan ympäri maailmaa, ollut kaksi kertaa nyt top 10 Uudiskin 10 maailman parhaan radan joukossa. Tällä hetkellä kolme kiinteitä rataa, joista löytyy käytännössä jokaiselle joku oma vaikeustaso, ja sitten vielä se Championship Layout, mikä on yhdistelmä useampaa eri rataa. Ja voittajahan meillä on... Se menee Kippikselle Heinolaan. Onnittelut sinne heinolalaisille jatkuvasta pitkästä työstä. Juuri näin, että ihan oikeaan osoitteeseen menee, että se on ollut äänestyksessä muuallakin kuin tässä meidän äänestyksessä niin kuin Suomen parhaimpia ratoja ja menee ihan oikeaan osoitteeseen. Siellä tehdään hyvää työtä radan eteen ja sen kehittämiseen. Onnittelut sinne. Seuraavana palkintokategoriana meillä on paras online-palvelu. Myöskin kolme ehdokasta. Ensimmäisenä UPSI. UPSin tarkoitus olla tällainen tulostenkirjaussovellus tavaharrastajille, vähän enemmän kasuaaleille. Ja se on myös määrittelevä tekijä ollut siinä, mihin suuntaan sitä on kehitetty. Sieltä löytyy pari peliominaisuutta sun muuta. Joten se on niinku selkeästi löytynyt oman kohderyhmänsä käyttäjien joukosta. Sitten toisena meillä on Disc Golf Metrics. Ja se on ollut Suomessa kisojen hallintaan perustuva palvelu. Ja siellä myös pidetään kisa yllä ja tuloksia. Ja se on ehkä enemmän sellainen hallintopalvelu myös noille meidän lisenssijärjestelmille. Mutta myös ihan tavan tallaa ja sinne voi omia kierroksia ja reenikierroksia merkata. Viimeisenä Uudisk, tulostenkirjauspalvelu. Kaikki tourit löytyy sieltä. Löytyy Disc Golf Pro Tour, Euroopan Pro Tour, Prodigy Disc Pro Tour. Löytyy kiekko heiton mittausominaisuutta. Todella monipuolinen, todella laaja. Ja selkeästi enemmän tämmöiselle hardcore-harrastajalle. Menee niinku siihen terävimpään kärkeen. Ja myös statistiikka on niinku edistynyt siellä Uudiskin puolella. Ja näistä voittaja on... Uudisk. Tuloskiitospalvelu. Kyllä. Ja on allekirjoittaneella ollut käytössä niinku useamman vuoden ajan just kirjauksia ja tilastointeihin sun muuhun. Ja sitten kun me tehdään valmisteluita Syrjäsen kanssa tähän tai muihin podcasteihin tai selostuksiin, niin kyllä se Uudisk on se ensimmäinen palvelu, johon me mennään. On, ja sieltä löytyy, niin kuin sanoin äsken, niin laajasti noita statistiikkoja sun muita, ja monelta vuodelta rupeaa olemaan jo 3-4 vuodelta, niin siellä löytyy hyvin historiakin myös pelaajista. Mennään kiekkomerkkeihin, eli paras kotimainen kiekkovalmistaja. Ensimmäisenä listalta löytyy Prodiskus, perustajana Kai Vesa, yritys on ollut toiminnassa vuodesta 2004 lähtien.
tuottaa kiekot omassa pajassaan Nokialla, tunnetuimpia kiekkoja, Jokeri ja Troija. Ja sieltä löytyy entisiä pelaajia, Kevin Jones, Henna Blomroos ja vastaavia. Et pitkään toiminut ja paljon hyviä pelaajia ollut tallissa. Ja seuraavana ehdokkaana on Glass Disc, perustettu vuonna 2021. Uusi tulokas tässä Frisbeeskoskenessa ja Lahdessa toimii tämä yritys ja perustajana on Timo Nuutinen. Ja kiekot valmistetaan Suomessa ja tarkemmin ehkä Itä-Suomessa on tehtaat, missä painetaan kiekkoja. Tunnetumpi niin kuin moldei täältä valmistajat on Popcorn ja Saltti. Ja listan täydentää Discmania, perustettu 2001 Tampereella, perustajana Jussi Meresmaa. Kiekot valmistetaan nykyään Aasiatehtaissa sekä Ruotsissa. Ja ehkä kaksi tunnetuinta kiekkoa, niin P2 sekä PD. Ja voittaja on? Discmania. Täysin, sanotaanko, odotetusti jopa. Ne ei ainakaan meikäläistä yllättänyt missään tapauksessa, että niinku isoimpia tästä niinku Suomen skenestä tällä hetkellä, mikä suomalaisessa kiekomeriksi niinku hyväksytään. Kyllä, kyllä. Ja sieltä kuitenkin löytyy, Niklas Anttila löytyy tällä hetkellä ehkä se tunnetuin tai yksi tunnetuimmista kotimaisista avoimen luokan pelaajista ja muuta vastaavaa. Kyllä se on ihan oikeutettu tällä kärkipaikalla. Ja Amerikan maata löytyy sinäkin pelaaja kuin Ilja McMahonen. Niin onhan siinä niin kuin sanotaan ihan ok viskoja. Parhaaseen kotimaiseen frisbeegolf-yritykseen, eli ei tarvitse olla kiekkovalmistaja, ei tarvitse olla mikään tämmöinen. Sen me kuvataan kaikkia yrityksiä. Juuri näin. Mediatoimijoista, kiekkovalmistajia, myyjiin, mihin tahansa. Ja lähdetään liikkeelle Power Gripistä, perustettu 2009 Euroopan suurin frisbeegolf-välineiden jälleen. Myö löytyy kiekkoa, väkiä, mitä tahansa. Toimipistettä Suomesta, Oulu, Helsinki, Tampere, Turku, Kuopio nyt viimeisimpänä. Ja viime vuonna lähtivät Amerikan valloitukseen isosti. Ja jatkaa sitä myöskin tulevana kautena. Just näin. Mutta seuraavana yrityksenä meillä on täällä Kiekko Kingi. Se on uusien ja käytettyjen kiekkojen jälleen myyjä. Ja myöskin välineitten, mitä on tässä frisbeegolfin ympärillä. Mutta erikoisalana niillä on ehkä noin käytettyjen kiekkojen osto ja niiden jälleen myynti. Ja yritys on perustettu vuonna 2021 ja sijaitsee tuolla Kaarinan Turun kulmilla. Eli lista viimeisenä Spin 18. Ehkä taustayhtiönä, moni ei tiedä, mutta siellä hallinnotaan Disc Golf Parkia, tehdään ratoja sitä kautta, kiekkoolmisten Discmanian kautta, organisoi Euroopan Openia, järjestää siis tapahtumia, perustettu 2001 Tampereella ja kokonaisvaltainen iso yritys, iso henkilöstö. Ja voittajana meidän kategoriassa on Power Grip. Onnittelut sinne ihan oikeaan osoitteeseen menne ja nyt jää lähtee maailmaakin vallottamaan tänä vuonna, niin kuin tuossa sanoin hetki, niin sinne onnea ja menestystä vieläkin sinne Yhdysvaltain markkinoille ja totta kai pitäkää huolta myös Suomesta ja Euroopasta. Niin kyllä ja tosiaan Suomessa jo muutama kivijalka ja tänä vuonna avattiin ensimmäinen Amerikkaa, joten eiköhän sekin hyvin lähde siellä pohjoisessa käyntiin. Kyllä, juuri näin. Onnittelut ja tsempit sinne. Seuraavana parhaan YouTube-kanavan, kotimaisen YouTube-kanavan palkinto. Tämä käynnissä mä jälleen kerran kaikki Hytiäisestä, Mäkelään, Länsiöön, meihin. Disc Golf Streamiin, Disc Golf Finlandiin. Kaikki on mukana tässä kategoriassa. Juuri näin, ja sieltä taisi olla vapaa kenttäkin, mihin sai kyllä itse ehdottaa omaansa, ja niitä on otettu ja laskettu tässä yhteen ja ynnäyty. Ja kolme parasta on seuraavat. Ensimmäisenä Fribo-kansa. Fribo-kansa, eli Esa Salonen ja Arne Ahvenainen tulvahti koko kansan tietoisuuteen. Oikeastaan 2021, kun hän alkoi tekemään aktiivisesti tätä How to Birdie Every Hole-videosarjaa, viime vuonna 2022 he julkaisivat tällaisen vuodessa Suomen huipulle videosarjan. Tavoite oli vuodessa päästä Suomen huipulle ja sitten he sitä esitteli siinä, mitä työkaluja he on käyttänyt ja millä tavalla he on sitten päässyt mihinkin pisteeseen. Ja lisäksi totta kai jatkoi tätä How to Birdie Every Hole videosarjaa. Ja YouTubessa heillä on semmoinen noin 12 000 seuraajaa. Ja sitten seuraavana ehdokkaana meillä on Disc Golf Spin Doctor Jaani Länsiö. Siellä on tekniikka-opetusta kaikille. Aluksi oli suomeksi ja nyt on yhä ehkä enemmän englanniksi, mutta siellä on hyviä vinkkejä frisbeegolfiin ja frisbeegolf-tekniikkaan varsinkin. Hän on perehtynyt todella paljon ja saa sieltä tosi hyviä vinkkejä, ihan kaikki. Ja YouTubessa sen 12 000 seuraajaa. Disc Golf Finland tulee listan kolmantena. Frisbeegolf-kisojen jälkituotantoa laadukkaasti tuotettuna ja selostettuna. Tämä DGF-selostajakaksi, kun Arttu Hiltunen ja Rauli Savela viihdyttää kaikkia katsojia omalla semmoisella vitsikkäällä tyylillään.
Ja heillä on sitä YouTubessa 43 000 seuraajaa. Paljon enemmän kuin näillä muilla. Kyllä. Tässä tapauksessa. Mutta voittaja on tässä kategoriassa. Disc Golf Finland. Onnittelut Jyväskylään. Onnittelut Ilja Balabinille, joka on yksi perustajista ja käsittääkseni pääkuvaaja. Juuri näin. Ja tekee todella laadukkaasti, niin kuin sanottiin tuossa esittelyssäkin. Niin todella laadukkaasti tekee. Ja myös selostajakaksikko täydentää sen homman todella hyvin. Kyllä, kyllä. Onnittelut sinne ja onnittelut myös muille. Ja tsemppiä jatkoon myös Tube-kanavien kanssa. Kotimaisen sosiaalisen median persoonallisuuden palkintokategoria, eli käytännössä kestä ihmiset tykkää niitä seurata sosiaalisessa mediassa. Ja kello on parhaimpia niin kuin sisältöä. Niin. Ja tuo sitä esille itseänsä hyvin ja mahdollistaa ehkä frisbeegolfuraakin myös tällä. Kyllä se sosiaalinen media on iso osa nykypäivän urheilijoiden elämää, halusin ne sitä tai ei, että sitä ei oikein voi välttää. Juuri näin. Ensimmäisenä nostetaan esiin täältä Väinö Mäkelä. Et Väinöllä on semmoinen 205 000 seuraajaa ja on siis maailmallakin maailmanmittareilla yksi 10 seuratuimman urheilijan joukosta, oliko peräti yksi 5 seuratuimman urheilijan joukosta, kun mietitään frisbeegolf. Eli siellä tehdään kovaa duunia ja ollaan selkeästi edelläkävijöitä. Hän on saanut todella hyvää alustaa niin kuin tuota, ja seuraajamääriin ja sitten tosiaan pystyy kilpailemaan jopa Amerikan seuraajamääriin niin kuin Suomen markkinoilla, niin se on aika iso teki. Ja seuraavana Tuomas Hyytiäinen meillä ehdolla täällä top 3:ssa ja hänellä on 74 000 seuraajaa yhteensä sosiaalisessa mediassa ja hänelläkin on, niin kuin vauhti kiihtyy koko ajan tuo, ainakin YouTuben puolella, että siellä tulee videoa koko ajan enemmän ja enemmän ja tuo hyvin itseään esiin ja kehittynyt hänkin siinä toiminnassa. Kyllä ja se on. Sanotaanko, että Tuomas tällä hetkellä vielä mahdollistaa todella paljon tätä fribaaja-uraa, etenkin sosiaalisen median avustuksessa. Siinä nähdään, että sieltä puuttuu ne isoimmat voitot, siellä puuttuu se kilpailullinen menestys, mutta sitten se sosiaalinen media mahdollistaa, että pystytään tavoittelemaan niitä unelmia ja seuraamaan niitä. Juuri näin. Listan täydentää jo uransa päättänyt viime kaudella Seppo Paju, vähän vajalla 100 000 seuraajalla. Ja siinä Seppo oli ensimmäisiä, ketkä lähti frisbeegolfia sosiaalisessa mediassa työstämään ja tekemään, ja se näkyy noissa luvuissa. Se on juuri näin, ja hänelläkin, hän on sanonut, että hän voi panostaankin myös siihen, että omalla tahdillaan tekee, mutta siihen laatuun ja tuotantoon rupeaa panostamaan myöskin tässä uran jälkeen. Joten katsotaan, mitä sitten sieltä Sepolta on luvassa tulevaisuudessa. Ja se on juuri näin, ja kategoria voittaa Väinö Mäkelä. Ja hän saa jäänistä 30%, että siellä oli muitakin ehdokkaita, mutta hänelle onnittelut tästä Suomen persoonasta, vaikka hän haluaa urheilija ollakin. Ja meillähän on kommentit häneltä itseltään. Joo, laitetaan Väinön kommentit tähän väliin, joten lähdetään kuuntelemaan, mitä Väinö oli mieltä. Eli Väinö, sä oot voittanut vuoden kotimaisen somepersoonan palkinnon. Niin, onnittelut siitä ja miltä nyt tuntuu? Kiitos. No hyvältä tuntuu kyllä, että kun on saanut tunnustusta ja ei kai siinä. Mennään eteenpäin, tehdään hommia ja katsotaan mihinkä riittää maailmalla. Miten tämä sun someurakka nyt sitten jatkuu tällä kaudella, kun Amerikan maailmalla kuitenkin siellä tapahtuu tuota kilpailua enemmän? Niin? Se on kuule sillä, että some tulee kilpailemisen perässä, että some vaan mahdollistaa jossain määrin kilpailemista ja totta kai sitä on kiva tehdä ja kyllä tykkään siitä, mutta urheilu ensisijalla ja sitten tehdään materiaalia mitä kerkee. Kuulostaa hyvältä ja ei muuta kuin hei, tsemit sulle tähän kauteen ja me seurataan innolla, minkälaista jälkeä tulee. Kyllä, kiitos. Lähdetään parhaasten tapahtumaan, joka järjestettiin Suomessa. Se voi olla mitä tahansa oikeastaan, kilpailutapahtumasta, hupitapahtumaan, maailman suurimpia, Euroopan suurimpia tapahtumia tai sitten mitä tahansa muut. Joku frisbeegolf-tapahtuma, missä frisbeegolf-heittäminen ja ehkä kisailukin yhdistetty, mutta voi olla myös muitakin tapahtumia tässä kategoriassa. Ja lähdetään käymään listaa läpi. Ensimmäisenä nostetaan siitä Tyyni, NPDG-järjestämä, tämmöinen viikon mittainen Euroopan suurin friba-tapahtuma. Useita eri kisoja löytyy, One Roundeja löytyy, Euroopan Pro Tourin osakilpailua, mikä sitten huipentui sunnuntaina. On niin kuin live-tuotanto, on tosi laaja tapahtuma, keskittyy tuonne Sipooseen, tänne Uudellemaalle. Ja monta useaa rataa ja luokkaa ja kaikille pelattavaa, ja se on laajentumassa ehkä tänä vuonna myöskin 2 viikon kisaksi, että se tulee vähän isompaa tänään, mutta viime vuonna mentiin siellä viikon normaalilla tyylillä, että siellä ainakaan yksittäisiä kisoja ja sitten päätapahtuma Sippessä, pro-luokan mestaruus. Mutta toisena ehdokkana meillä on
Turun SM-kilpailut Lausteella ja 7K tämän järjesti. Ja siinähän kisassa ensimmäistä kertaa myytiin Suomessa frisbeegolf-tapahtumaan osa niin kuin pääsylippuja, että pääsi katsomaan sinne. Ja muutenkin vähän rajattu sitä katsojakuntaa siellä. Ja myöskin kisoissa tuli finaalipäivä ihan TV-stä, valtakunnallisesta TV-stä. Että siellä on myöskin tehty asioita uudella tavalla. Ja vielä viimeisenä Euroopan Open taustalla Spin 18. Euroopan Open palasi nyt muutaman vuoden tauon jälkeen takaisin kisakalenteriin. Ja koko viikon aikana Nokialla kävi 20 000 ihmistä katsomassa maailmanluokan frisbeegolfia, ja olihan se suomalaismenestystä nyt ei saatu voittajien puolesta, mutta huikea taistelu saatiin kilpailullisesti siihen loppuun, ja kahden miehen taistohan sitten tuli, että Paul McBeth ja Ike McMahonen siellä taisteli voitosta, ja sehän olisi Euroopan kuitenkin ainoa majori tänä vuonna. Kyllä, ja voittaja on Euroopan Open Spin 18. Kyllä aivan täysin ansaitusti menee tuonne Tampereen Nokian suuntaan tämä. Sama sanoisin, että Tyynen ohella Euroopan Open on eurooppalaiselle frisbeegolfille tärkeimpiä tapahtumia, suurimpia näytön paikkoja. Ja se, miten nyt palattiin kisakalenteriin koronan jälkeen, niin todella, todella huikea tekemistä. Ja varsinkin se katsojamassa, mitä sinne Nokialle tuli silloin finaalipäivinä, kyllä, tai viimeisimpinä viikonlopun päivinä, niin se on ihan uskomaton tapahtuma. Ja mekin siellä käytiin katsomassa ja oltiin hiljaisena päivänä siellä katsomassa, ja silloinkin oli jo ihan tämmöisesti väkeä, eikä ihan kaikki tapahtumia edes nähnyt, niin, ettei sinne kannata lähteä sinne metsälenkille, mutta todella hienosti tapahtuma järjestetty, että se oli kaikki kunnossa, syöntiä, oheistapahtumaa ja oheismyyntiä. Isoja lediskriinejä, ettei tarvitse välttämättä edes kiertää mukana, voi vaan katsoa sitä Disc Golf Networkin lähetystä. Juuri näin. Et onnittelut voittajalle ja jatketaan eteenpäin. Frisbee Golf seuralla tämmöinen yhteisö, rekisteröity yhdistys, johon kokoontuu sitten tämmöisiä lajista innostuneita tekijöitä toimimaan paikalliselle alueelle yhdessä. Ja todennäköisesti ylläpitää jotain rataa, jonkinlaista kokonaisuutta, hallivuoroja, tarjoaa jäsenetuja ja mitä ikinä. Yleensä jäsen tai niinku frisbeegolf-seuralla on joku rata, mitä ne ylläpitää, tai ratoja useampia. Et se riippuu vähän, että miten on paikallisia seuroja muita, että onko joka radalle perustettu oma seura. Mutta vuoden frisbeegolf-seuran ehdo 3 kärki. Lähdetään tuolta vanhimmasta mahdollisesta, eli Lords of Disc Golf Heinolasta, perustettu tuossa vuosituhannen vaihteessa. Joulukuun lopussa 2021 on ollut 210 jäsentä. Nämä jäsenluvut on uusimpia, mitä me löydettiin. Eli todennäköisesti ne on kasvanut tuostakin. Joo. Merkittävästi ylöspäin. Oli ehdolta viime vuoden urheilukaalassa, tämän vuoden urheilukaalassa. Miten se haluukaan sanoa vuoden seuraksi? Ja tekee hyvää duunia iso määrä vapaaehtoista johdolla. Juuri näin. Ja vaikka sanoin, että vanhimmista, niin tämä Oulun frisbee-seura on vanhempi kuin Disc Golf tai Heinolan seura. Et perustettu 1997 ja toimii Oulun alueella tai seudulla paremminkin. Ja on yleis frisbee golf seura ja jäsenmäärä edelleen 2021 lopussa ollut 368 jäsentä. Siellä on paljon jäseniä. Yksi Suomen suurimmista seuroista, kuten myös seuraava, Fore Turusta, perustettu 2016. Ylläpitää Luolavuoren frisbeegolf-rataa, perustettu 2018. Jäseni siellä on ollut 357 tuossa yhteydessä. Edelleen tosiaan siellä joulukuun lopussa 2021. Ja siellä nyt on lähdetty viime vuosien aikana kasaamaan tämmöistä tiimiä myöskin ympärille. Siellä on tosi paljon ammattilaispelaajia nykypäivänä, jotka sitten nostaa vähän sitä seuran, miten se voisi sanoa, keskittymistä toiseen suuntaan. Fore oli niistä yksi ensimmäistä, kuka tämän homman teki, ja jotain tukea siellä antaakin, ja ehkä pelaajille myös saa sitä yhteen niin kuin seuran kuuluvuutta siihen myös tällä keinoin, mutta katsotaan, mihin tämä homma etenee. Ja kategoria voittaa vuoden frisbeegolf-seura on Lords of Disc Golf Heinola. Aika lailla odotettu kategorian voittaja tässä, että jos urheilukaalaankin pääsee niin kuin ehdolle, niin ihmettelen, ettei tätä niin kuin yhteisö olisi äänestänyt voittajaksi, ja muistetaan aina, että yhteisö näitä äänestää nyt näitä tuloksia. Kyllä, ei tässä, me ei olla Syrjäsen kanssa päätetty vielä ensimmäistäkään. Omalla äänellä ainoastaan laitettu sinne. Kyllä. Ehdokkaista. Just näin, mutta onnittelut Heinolaan,
julkaisemaan palkitsemaan parasta kiekkomallia. Joo, täällä on tullut kolmen kärkeä. Aika odotettukin kolmen kärki periaatteessa ainakin mun mielestä. Että... Ja ehdo top kolmessa on. Sieltä löytyy ekana, otetaan vaikka Discmanian MD3. Tämmönen hieman vakaa lähestymiskiekko. Aika sanotaanko pitää kulmansa ja lentää suorasti, että ei mitään jyrkkiä feedejä tai, tai sitten yliflippauksia. Juuri näin. Ja toisena se on Discmanian PD. Suora, tai riippuu vähän runista, että minkälainen PD on kädessä. Että se on aika monipuolinen kiekko myös. Että se, on, että se menee vähän sinne väylädriverin ja pitusdriverin väliin, että sinne kontrollidriverin puolelle ehkäpä. Mutta hyvä kiekko, yleiskiekko käyttää kämmenellä ja rystyllä myös. Ja paras kiekkomallihan on Innovan Destroyer. Toki tässä pitäisi varmaan kysyä, että mikä niistä moldeista, kyllä, mikä niistä malleista, onko se ekodessu, onko ne kaksiriviset AJ-dessut vai nelinkertaiset Macbeth-dessut vai mikä se sitten on, vai peräti Sokibot-dessu. Tai... Ja nykyiset ilman mitään dessuja, ai niin, plankkoja nykyään. Että sekin se, vielä. Et, siellä on monta runia sieltäkin tullut tässä vuosien saatossa ja niistä kyllä se on monikäyttöinen kiekko ja niin kuin yleisö ja äänestys näyttää, niin kyllä se Destroyer pitää pintansa edelleenkin siellä fanien joukossa. Kyllä, ja ei se turhaa yksi kopioidummasta moldeista, että joka valmistajalta lähestulkoon löytyy jonkin sortin dessuviritys sieltä, että on se sitten mikä tahansa valmistaja, niin kyllä sieltä nyt yksi tommonen vakaahko pituusdriveri pitää löytyä. Juuri näin, ja kyllä siihen niin kuin, aina se verrokki, kun katsotaan jotain kiekkoa, jampi aika lailla dessu. Just näin. Mut onnittelut Innovan Destroyerille tästä maininnan. Frisbeegolf-valmennus, se on nostanut viime vuosina päätään, on tullut erinäköisiä yrityksiä, palveluita, mitkä sitä tarjoaa. Ja nyt lähdetään sitä valitsemaan parasta Friba-valmentajaa. Ja kolmen kärkeen äänestetty sellaisia henkilöitä kuin Jalle Stuur. Hänhän pitää majansa tuo kerran halleilla ja on Helsingin Frisbeegolf-valmennuksen yksi valmentajista ja taitaa olla ehkä ainoakin, tai toinen niistä. Mutta... Hän on pitänyt jo monta vuotta siellä majaansa ja tuottaa todella laadukasta valmennusta. Järjestää yritystapahtumia, pystyy tilaamaan valmennuksia, järjestää myös kesällä ulkotiloissa. Ei tämän välttämättä kerralla mennä, mutta vaikuttaa täällä Uudellamaalla. Juuri näin. Seuraavana Joonas Merelä, joka on nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana nostanut päätään vähän isommin, että valmentaa valtaosa Suomen huipuista, vaikuttaa maajoukkueessa. Enemmän tunnettu ehkä tätä fysiikkapuolelta kuitenkin, että tämä tekniikkapuoli on sitten semmoinen, missä hän yrittää vastata. Tai niin kuin pyrkii nousemaan ja oppimaan siitä paljon lisää. Joo, hän on ehkä sen fysiikkapuolelle niin kuin mun mielestä tässä viime vuosina perehtynyt ja on siellä tosi ammattimainen. Ja sitten tekniikka tulee sitä pikkuhiljaa myöskin, että oppii siitä lisää. Ja on, tietää kyllä siitä myös hyvin paljon tällä hetkelläkin, mutta haluaa totta kai parantaa. Ja listan täydentää Jaani Länsiö, koko kansan Disc Golf Spin Doctor. Ja Jaanihan nyt on, jos pitäisi joku ihminen mitata, joka on valmentunut Suomessa niitä frisbeegolfeja, niin kyllä mä Jaani sille listalle varmaan kärkeen laittaisin, koska se YouTube, Facebook, sisältö, mitä siellä pusketaan, niin kyllä niitä katselukertoja on tai nyt videot on katsottu paljon, ja on sillä selkeä tilaus, että ei enää vedetä välttämättä sitä ruohonleikkuria. Juuri näin, ja siinä on, niin kuin, siinä on ideaa ja hommassa koko ajan, että se pysyy jossain jutussa ja tekee englanniksi, suomeksi asioita, YouTubessa ja myös valmentaa lähiopetusta pääkaupunkiseudulla hyvin paljon, jopa niin paljon, että hän ei välttämättä kerkeä tekeenkään niitä, mutta hänen saa ottaa yhteyttä myös näistä kolmikosta ja kaikkiin saa ottaa yhteyttä ja kysyä valmennusta. Just näin. Ja kategorian voittaja paras valmentaja on Jaani Länsiö. Ihan oikealle henkilölle meni kyllä. Tämäkin palkinto, että kyllä niin sanotusti kansa tietää, millä palkintoja pitää jakaa. Että. Kyllä. Ja ottakaa Frippas valmentajaan yhteyttä ja kehittäkää tekniikkaa. Sillä saattaa olla paljon hauskempaa. Juuri näin. Suomen epävirallinen frisbeegolfi Hall of Fame saa nyt ensimmäiset jäsenet. Ja yleisöäänestys, siellä oli äänestyksessä mukana, se oli vapaan kentän kautta ja siellä sitten pystyi nimeämään omalaisia ehdokkaita ja siellä oli yllättävän tämmöistä aktiivipelaajia. Mutta siitähän me tehtiin linjaus. Sitten me tehtiin Raarin kanssa linjaus, että aktiivipelaajia Hall of Fameen ei lisätä. Eli pitää olla lopettaneita tai aktiiviuran... Niin kuin... Tuolla ehtoa puolella. Niin, ei ehtoa puolella, mutta sanonut, että ei välttämättä enää pelaa. Niin. Ja ensimmäinen henkilö,
koskeneet, sinne yleisö on äänestänyt. On juuri uransa päättänyt Seppo Paju. Onnittelut Seppo Pajulle ja ihan oikea valinta, että juuri lopettanut uransa ja kuuluu mun mielestä, hän on kuitenkin yksi uran uurtajista Suomessa frisbeegolfissa niin menestyksellisesti. Hän on menestynein suomalainen frisbeegolfaaja, niin kyllä se sanotaanko aivan ansaittu ensimmäinen paikka. Kyllä, että ihan oikealle henkilölle meni tämä yleisöäänestyksen voitto. Ja sittenhän me valittiin Raadin kanssa vielä muutamat nimet tänne Hall of Fameen epäviralliseen toistaiseksi. Katsomme sinua frisbeegolf-liitta. Kyllä. Mutta ensimmäisenä Raadin valitsemana henkilöön tänne pääsee Seppo Nieminen. Hän on tehnyt jo hienoa työtä niin kuin 80-luvulta lähtien frisbeegolfin eteen. Ja hän on yksi niistä, ketkä frisbeegolfin tänne aikanaan toi ja rupesi tekemään siitä niin kuin tunnettua täällä Suomen maalla. Eli Seppo Nieminen, ensimmäinen Raadin nimeämä henkilö. Seuraavana Anne Matilainen, kuusinkertainen Suomen mestari, FP40 Suomen mestari, pitkään tehnyt duunia naisten frisbeegolfin eteen ja näkyy noissa kilpailumenestyksissä. Kyllä, että aikanaan hallitsi aivan ylivoimaisesti tuota naisten luokkaa ja ihan oikeutettu valinta tänne kategoriassa. Ja vielä viimeisenä nostetaan Timo Pursio. Joo, kun ruvetaan puhua niinku lajilegendoista muista ja voittaneista Suomessa, niinku jos puhutaan Suomen voittaneista, niin 4 SM-kultaa siihen, 2 hopeaa ja 1 pronssi, niin kyllä tuohon niinku aika paljon saa laittaa lisää, että voittaa niinku Suomen maalla niinku voitetuista mitalleista. Mutta maailmallakin käynyt pelaamassa, mutta ei niin hyvää menestystä ole saanut, tai että on jäänyt sinne vähän ulkopuolelle kehälle, mutta aivan loistava pelaaja ja yhdessä kisassa jopa itsekin ollut samassa kisassa ja hän tuli kylmiltään voittamaan sen kisan. Et loistava pelaaja silloinkin. Eli onnittelut kaikille nimityksen saaneille Seppo Paju yleisön äänestämänä ja Raadin nimeämänä Seppo Nieminen, Anne Matilainen ja Timo Pursio. Onnittelut. Sitten lähdetään palkitsee viime kauden parasta naispelaaja. Se on juuri näin ja yhteisö on äänestänyt seuraavat henkilöt top 3. Eli sieltä löytyy Henna Blombrus. Hänellähän oli aika vaihteleva kausi, että alkukaudella oli vähän pientä vaivaa siellä jossain alasilla tienoilla, mikä vaikeutti alkukauden ja jätti jopa 1 kisan 2 väliin siinä kesän aikana. Hänellä löytyy MM-kisoilta hopea ja SM:istä myös hopea ja sitten hän kisaili Disc Golf Pro Tourilla, oli siellä yhteistuloksessa 15. Ei ihan siellä kärjessä, mutta aika kauden mukaisesti toi sijoitus meni kuitenkin loppujen lopuksi. Seuraavana listalta löytyy Evelina Salonen, MM-kisoista 6, SM:istä voittaja, eli hallitseva Suomen mestari, ja DGPT:n lopputilastoissa 11. Ja Evelinalla on vähän samantyyppinen kausi kuin Hennalla, että aika kaksijakoinen, tuli ihan hyviä juttuja, mutta tuli aika paljon huonoja juttuja. Että drive kulki ja putti ei. Se on juuri näin. Ja kolmantena listalla löytyy Heidi Laine, joka kävi myös MM pelaamassa tuossa. Oli 15 siellä. Ja SM:issä äskeisen kaksikon jälkeen 3. Eli pronssi sieltä kansallisessa tourissa Disc Golf Pro Tourilla. Prodigy Disc Pro Tourilla voittaja. Sekä sitten voitti myöskin Euroopan Pro Tour, eli tämän ensimmäisen kauden naisten luokan. Juuri näin. Ja paras naispelaaja on Henna Blombrus. Ja siellä myöskin täydellinen äänisaalis oli 66,7%. Eli valtaosa äänistä meni Hennalle. Ja ihan odotettu voittaja tässäkin kategoriassa, koska urheilukaalassa kuitenkin oli vuoden urheilijaksi ehdolla tuon MM-hopean johdosta. Eli ihan oikealle naiselle meni tämä voitto tässäkin kategorissa. Kyllä, ei muuta kuin onnittelut Hennalle ja lähdetään illan viimeistä kohti. Ja sitten olisi vuorossa illan viimeinen kategoria, eli paras avoimen luokan frisbeegolfaaja. Tässä on 3 loistavaa pelaajaa ehdolla tänä vuonna voittamaan tämän himoitun palkin. ja ehdokkaina on tänä vuonna ja yleisö on äänestänyt top 3. Lauri Lehtisen.
Hänellä MM-kisoista ei sijoitus tänä vuonna ole, ja käy SM-mistäkin joutuu jättämään kesken. Mutta Disc Golf Pro Tourilla 50. Euroopan Pro Tourilla 4. Ja suomalaisessa kansallisessa tourilla Prodigy Disc Pro Tourilla 15 sija. Ja hänhän lähti aika kunnianhimoisesti niin kuin tavoitteiden kanssa tähän kauteen. Paljon kisoi ympäri maailmaa. Ikävä kyllä, pieni loukkaantuminen otti sieltä kesästä sit pois loppukauden kokonaan. Pieni sormivamma, mikä haittaisi koko loppukautta sit heittämistä. Seuraavana Niklas Anttila, MM-kisojen 64. Hallitseva Suomen mestari, nyt kaksinkertainen. USDGC:ssä toinen. Pro Tourin kokonaispisteessä 25. Disc Golf Pro Tourilla. Euroopan Pro Tourin toinen ja Prodigy Disc Pro Tourin 8. Ja kaikki muistaa tosiaan Anttilan toisen sijaan USDGC:stä ja taistelun Gannon Burya vastaan. Ja loppumetreillä valitettavasti sitten jäi vielä se ensimmäinen suomalainen major-voitto saavuttamatta, mutta teki historiaa ja ansaittu paikka listalla. Paras eurooppalainen koska USDGC:ssä toinen sijaan. Ja videoilla muutama ihleheittokin myös ja matkan varrella sattunut olemaan, että hyvin saatu taltioitua Anttilan iglejä kauden aikana. Ja kolmantena meillä on täällä listalla Väinö Mäkelä. MM-kisoissa 14 sijaa, SM:ssä 6, USDGC:ssä 28 ja Disc Golf Pro Tourilla 24. Ja Väinö Mäkelä, vähän hankala alkukausi, pieni nilkkavamma siihen puoleen väliin, joka ehkä loksautti mun mielestä hänen pelinsä uomiinsa. Jatko tosi hyvän loppukauden ja pelasi todella hyvin. Oli kärkikortissa MM-missä ekan kierroksen jälkeen sun muuta, että siellä upeasti tulee näitä hot roundeja Anttilan kanssa hyvin siellä loppukaudessa Amerikan maalla. Ja kategoria voittaa. Paras avoimen luokan pelaaja on Niklas Anttila. Täysin ylivoimaisesti lähes 80% annetuista äänistä meni Anttilalle. Ja se ei yllätä oikeastaan ketään. Se ei yllätä mua yhtään, että hänellä on todella erinomainen kausi. Ensimmäistä kertaa Amerikan maalla ja mitkä suoritukset siellä Amerikan maalla. Ja totta kai sitten SM:n voitto. Ja hei, meillähän on kommentit Anttilaa tähän vielä loppuun. Niin otetaanko ne tähän? Laitetaan ne pyörimään, niin katsotaan mitä Niklas on mieltä voitosta. Moikka Niklas, eli sut on nyt valittu yleisön äänestä vuoden parhaaksi avoimen luokan frisbeegolfaajaksi. Jää ääni vyöryllä. Eli sait äänistä peräti 79,9%. Niin miltä tämä kunnia nyt tuntuu? Kiitoksia paljon tätä. Että mä katsoin vähän sitä, sitä liittää. Siellä oli vaikka minkä näkökulmia, mutta totta kai mun eniten kiinnostaa olla niin kuin paras pelaamaan. Että se on se, mitä ja tuntuu hyvältä. Kiitos paljon. No miltä sun tämän kauden suunnitelmat näyttää, että lähdetkö hakemaan toisintoa tästä ensi vuodelle? Totta kai. Tehdään tässä semmoinen jokavuotinen arvokas palkinto, niin toivottavasti mä voitan tämän ensi vuonna sitten. Sitten tämä voidaan kohta nimetä Niklas Anttila, vuoden Niklas Anttilaksi. Tee se. Joo, kyllä mulle käy aivan hyvin. Mutta jes, hei, kiitos sulle Niklas ja ei muuta kuin tsemiä kauteen. Jes, ja onne kaikille muillekin voittajille, ketä voittaneet palkintoja, niin kiitoksia teille ja onne. Sitten olisi Toni kaikki palkinnut jaettu. Joo, siinä oli tämän vuoden kaala ja palkitut. Ja mikäs fiilis sulla, Timo, jäi tästä kaalasta? No kyllä yleisö tietää, mistä ne, mitä ne äänestää. Kyllä. Et oli siellä, niin kuin Niklas sai palkinnot, Henna sai palkintonsa, Hall of Fame, niin oikeita ihmisiä. Et kyllä ei, niinku, kyllä suomalainen frisbeegolf-kenttä tietää ja osaa arvostaa oikeita asioita. Se on juuri näin ja kyllä niinku, jäi hyvä fiiliskin tästä myös, että tehtiin tällainen kaala myöskin tästä, että saa palkintoja ja palkitaan pelaajia. Vähän meni tiukolle ennen seuraavan kauden alkua, mutta kyllä saatiin aikaiseksi ja katsotaan mitä vuodesta tuo lisää tähän hommaan ja saataanko vähän isompaa tästä tehtyä. Niin katsotaan ja kommentoikaa hei vaikka Instagramissa tai YouTubessa kommenttikenttää, että haluatteko te nähdä tämmöisen jatkossa ja millä tavalla? Tässä nyt on vähän ehkä semmoista pientä ideaa kytemässä, tästä voisi lähteä tekemään isompaa, mutta se saattaa selvitä tässä kevään korvilla kesän aikana, että mitä me tehdään. Jos teitä kiinnostaa sellainen, niin kertokaa meille. Ja seuratkaa kanavaa, tulkaa Discordiin ja mitäs kaikkea tähän vielä muuta voi laittaa?
Tilatkaa kanavaa, tykkäilkää, jakakaa, kommentoikaa. Ja eikö se ole melko lailla sitten siinä? Nyt lähdetään katsoa ensi vuoden gaalaan ehdokkaita pikkuhiljaa, kun kausi alkaa. Niitä Vegas. All Stars viikonloppu alkaa tänä viikolla. Mihin se Vegasissa on? Vegasissa pelataan ensi viikonloppu vasta ja All Stars viikonloppu pelataan tällä viikolla Arizonassa muistaakseni, siinä ihan kupeessa. Mutta näihin tunnelmiin. Kiitos, että katsoit. Kiitos, että kuuntelit. Ja me nähdään. Ensi vuonna tämän gaalan merkeissä. Ehkä. Näin.